No niin, että terve vaan kaikki taas sinne Tuben ihmeelliseen maailmaan, niin se on Setämies ja Nasse ja 5 veto tässä nyt tänä vetämässä vähän kampanjaa tässä näitä ja tällaisessa aavikkokentässä näyttävästi olevan ja niin. Eihän se mitään haittaa, se väärin on. Näin se on niin sanotusti, kyllä. Mehän tässä Nassenkaan niin sitä edellisessä mapissa niin kiroiltiin vähän siitä, kun sieltä rupesi tulemaan niitä öllimölliäisiä aivan törkeästi sieltä, niin ei mennyt päästä läpikäistä, mutta sitten päästiin nokkeluudemme avulla. Näinhän se on. Oot sä missä paikassa nyt vaan? Me ollaan tässä keskellä. Tässä raunioissa. Ai niin kun sä katoit sen katskenen siitä. Joo. Ui saakeli, täältä päin tulee ötökö. Meikälä just pääs niskat nurisyt kun sä tapoit. Totta kai se on hyvin. Niin se hälveni silloin kun pääsee tonne eteenpäin. Siitä niin vähän hämähäkkeen matalaksi. Ja kun märkä läntti tommosesta vähän monottaa. Joo, taas juoksee yllättävän tervetuliaiskomitea paikallaan. Op. Op. Sieltä vähän aivolohkoja kasaan. Päitä vadille. Kallo halkia menoks, sanoo tää Andy Lennox. Ai saatana, meillä on jumissa. Ai perkele, se ampuu raketteja tuolta tuo Scrapjack kaukalta. Joo, vähän murkulaa sinnekin päitä. 5 vetoa saatiin muuten ton Nassenkaan eilen semmoset kunnon kanuunat eilen kun pelailtiin. Tai siis silloin kun, silloin kun pelailtiin viimeksi tätä niin saatiin semmoset. Sehän tappaa noin skeletonitkin ihan ykkösestä. Sitten ne vielä räjähtää siinä matkan varrelta sit kun ne törmää. Oi perkele, siinä oli kamikatsemies jos suoraa päitä. Sivustaan. Oi, kun näitä tällaisia pieniä linnunpaskojakin on täällä näitä kävelemässä ympäri jaloissani. Nopeon terästä, eihän sitä tommoset pienet pallerot yhtään haita, vaan ne vähän tekee sitä kovemmaks vaan. Vihasen. Repäsee tommosen Scrapman Jackinkin pään irti, että kunnon teurasta. Vittu, että luotan paljon. Joo. No niin, nyt juostaa maahan. Tässä tulee sitten niitä verpulleja, tai niitä saatana härkiä. Onko sulla muuten 5 vetosa atsviementti se, että sä niinku rodeot senkaan? Se toimii tällä tällä kädellä tai tällä, mikä tää nyt onkaan. Se ottaa kiinni siitä ja sit vaan roikut sen perässä, niin saat yhden atsviementin. Joo, tärinästä päätellen kyllä. Otetaan siitä ensimmäinen. Ui! Vaihto asetta kesken poikan. Juu! Oi, perkoro, noin tekee damagea. Niitä katkee päätkin mukavasti tosta noita, kun tarpeeksi kauan roikkuu.
että tommonen on sitten tässä jälkiseuraamus, että kun tällä laaserilla leikkii. Joo, ei kannata millään muulla, mut sit kun noita alkaa tulla tossa yhdessä kohtaa valuu aivan törkeesti noita, niin sit kannattaa vähän harkita tai muuta asetta, kun kamikatseekin satelee niin törkeesti. Näet sit tässä kohtaa tulee aivan sairaasti. Pats. Mä tiedän mihinkä mä menen. Mä tiedän mihinkä mä taas menen piiloon. Ape tietää kans. Mihinkä kamikatset ei pääse millään. Eikä tuu itselle damakee kun sä oot täällä tai räjäytät ton kyljes. 5 veto. Hyppää tää kopterin päälle nuo kamikatset ei sitten häiritse tos yhtään. Että kun sä räjäytät ne vaikka tos noiten, niin sulta ei mene mitään HP:tä tai mitään. Tulee vaan törkeä hyvä paineaalto tosta kuvaa. Vutum! Sä halus vaan tehdä sunkaan tuttavuutta. Ei. Tää vaan nyt bugittaa silleen, että se näyttää, että sä olisit ilmassa tuolla noita ja nyt laskeudut alas. Taas meet ilmaa. Et sä niinku kävelet periaatteessa ilmassa. Sulla meinaa ihan törkeä vähän helppiä. Mulla on 56 ja 96. Eikö siis 69? No on hyvin, kun noin ei kuolee yhdestä kaksoishaulikosta. Meinaa noin yksilmäiset töllimölliäistä. Tiesitkö muuten, että ne on naispuolisia? Tiesitkö muuten, että noi knarrit on naispuolisia? Noi yksilmäiset. Se tietää siitä, kun sä painat middle mousea tosta noita rullasta, niin sit sieltä tulee tietoa näistä kaikista ötököistä. Huomattiin silloin kun pelattiin tossa. Kuoltiin vissiin 7 kertaa saamari. Enemmän. Molemmat oli kuollut melkein 10 kertaa siinä edellisessä mapissa. Taas tosta noin leka taas käyttää. Oi, palasiks vaan. Aika huono säkä. Nodii. Edellisessä mapissa pääsi oikein jyskyttää minikanilla. Ja tässä on erilais ledgehammeri kuin niissä aikaisemmissa. Se on nyt tällä kiiltävä. Täältä tulee kun mennään tänne harjanteelle, niin kohta rupee kamikatseen valumaan. Ei se tässä, kun tässä on tarkoituskin mennä tänne. Oi vittu se, ai saakeli se sai, oi perhana kuoli. Saakeli se, mä en tiedäkään, että saa tosta tolpasta se ottaa hittiä. Kun sit kopterista se ei taas ota hittiä, jos kamikatse osuu. Niille ei tee yhtään mitään. Extra life. Kostan puolestasi. No ei voi. Ellei taas sitä hyvin itsemurha iloinen haaveileva kaveri. Me tekee tuttavuutta. Kerran kun tollasta pirvaset nyrkillä, niin ei kyllä varmaan toista tuu saakeli kun repeät kappaleiksi. Järkevä. Se on hyvin yleistä tässä.
Joo. Siellä se rullailee iloisesti. Sitten vaan joko kierretään tai sitten hypitään tästä näitä ylös. Tossakin on vaan pointtina se, että saa ne reasuret. Ja nyt mennään näihin alas. Täältä löytyy vaikka mitä kivaa. Tästä tulee sitten ilmataistelu tässä välissä, että joutaa jysäyttää singolla se sellainen kopteriöllimölliäinen, mikä silloin jouttiin tuhoamaan siinä yhdessä mapissa bossina. Ne on just näitä lonkerokoptereita. Sehän on perhana, kun on vaikee osua täällä singolla noin. Perhana. Oi saatana, ammuin sitten tohon viereen tuolla singolla, niin jysähin itse melkein kappaleeksi. Saama. Onneksi täällä tulee lisää kuulia. Eikä ookin vaikee osua. Pitäis oikein... Oi persee, mä sitten laitoin itteni maihin. No niin, perhana. Osun nytte. Mahtaa olla aika mukavan näköistä tuolla kun kattelis kaukalta. Raketteja vaan satelee taivaalle. Yksi isku siihen vielä. Osu. Yes. Vittu, sinne meni kaikki. 50 rokettia. Älä muuta virka. C4 on hyvä puoli sekä ainakin tuossa edellisessä mapissa niin heitettiin vaan C4-kuja vaan ympäriinsä. On roketit on jo täynnä. Tästä nimittäin kohta tulee ihan sairaasti taas jätkiä. Ja niitä bulleja. Ootteko te muuten nyt missä kaikki? Tossa on 5 veto. Missäs nopea? Täällä päätä. Joo, täältähän se on tulos. Siellä se juoksee. No niin. No tosiaan ensimmäistä videota tässä rustailen para-aikaa. Sieltä rupee nyt valumaan taas kamikatse jätkii mukavasti. Sieltä tulee se meidän niin sanottu tervetuliaiskomitea. Vielä kun nää kaikki on... Vielä kun tähän tulee lisää noita tyyppejä. Siitä ei jäänyt paljon siitä kasasta jäljellä. Oi, sieltä tulee verpulleja. Ai saakeli, älä osui! Nyt juostaan ja lujaa. Nämähän menee noitten seinienkin läpi nää jätkät saakeli. Kunnon sonnit. Ei. Ai perkele, nyt tulee joka suunnasta. Kamikatset ei oo yhtään hyvä yhdistelmä näitten härkien kanssa. Rodeo! Kaksi OP:t! Oi! Rodeo väärältä puolelta kyllä otin kiinni. Otin niin sanotusti härkää sarvista. Joutuuks joku madon suuhun vai? Oi!
Oi saakeli vitsi, et mä otan lentoon kun toi härkä iskee, jumalauta. Joo, ja täällä on aivan... Oi saatana! Nyt tuli kuolema, eikä oo yhtään helttiä enää. Ei oo lifeä. Päästään teitä nyt kuvailemaan tässä sitten spektaakkelista. Ai. Ei kyllä pitkälle päästy tässä kohtaa, että aika alkuun kyllä tuli kuolema. Tuli turpaan niin, että tukka lähti. No ei auta mitään muuta tehdä kuin uusi kierros ja toivottavasti päästäis nyt vähän pitämään. Toi on kyllä aika haastava kohta siinä mielessä, kun ne tietyt aseet. Tässä olisi hyvä vetää konsulla, mutta sit joutuis väistelemään noita härkiä, mitä tulee aivan sairaasti. Sieltä sisällä olisi muistaakseni sit vielä yksi Skorpion kuningaskin. Paha kompo. Jep. Kuka siellä syö sipsiä? No niin. No niin, on siinä minun edessäkin harvinaisen ruma bokseri. En sit tiedä mitä on käynyt, että kun on silmäkulma vähän turvonnut ja ei oikein auki, että Ootko kenties lyönyt itseäsi nyrkillä kasvoihin? Toinen silmä on niinku auki ja toinen on kiinni, että... Mikä vika? Täällä on jo tää meidän supersouttu, niin valmiina jo matsailemassa. Mitä niin? Murskataan tollaset hämähäkit kuule ihan matalaksi. Otetaan tosta. Ai perkuule, pisti minua myrkkypistimellä. Ai ota kiisi toivolaksi, voi! Päästä kiinni ja runsas vetoni. Kyllä tepsii. Nää ne vasta vikkeleitä elukoita onkin nyt. Perkele. Huti. Nosu. Vihdoin. Wop. Vitsi, siellä on sokkia saakka. Mukavasti lentää vihreätä verta noin hämikset, kun repäsee ton aivo irti tosta. Tai sen kotelo. Nyt lyö Jackia lekalla. Mahdollisesti karkuu ennen kuin se kerkee hitata meitä takas. Oi! Kamikatsemis! Oi vitsi, nyt on tilaisuus repii pohjalta verivihollisesta pää irti. Ai vittu, mä kuolin just kun mä repäsin sen irti. Toihan nyt ei ollut... Oi ihan saatan! Menkää pois! Tarvii meitä räjättää kun mitään olla tehtykään. Oi porra!
Holy shitballs. Siitä niin. Oi saakeli! Hyödyttömät spiderit. Op. Mä vähän pehmensin sitä, niin sitten Nape meni ja repäs pään irti sen kaverilta. Heikkoa tekoa tuo sinun hahmos. Jep. Vittu kun tietäis nyt, että missä päin on niitä solareita tässäkin mapissa. Me ollaan tää kyllä katsottu niin monta kertaa läpi nää talot tässä, mitä tässä keskellä on, niin ei nyt aikaan mitään normaalista poikkeavaa. Siellä on Scrapman Jacki. Siellä se 5 veto lentelee. Oi saamari, toi on niin tarkka toi jätkä toi Rocketeenko. Minä tuun auttaa. Minä tuun auttaa oikein mitään punaista päälläkään, kun sulla oli vissiin punaiset hanskat, ne ei tykkännyt niistä. Niin sen takia ne on sua mindtargettina. Hui saamari, mä katsoin, että se on kuollut. Nyt tulee niin tutun kuuloinen ääni, että nyt vedetään kaverilta. Täytyy vissiin itse ladata sellainen modi tähän, missä itse muuttuu kamikatses, niin ei ainakaan ketuta niin paljon noin kamikatset sen jälkeen. Oi saatana, se räjähti tästä. No. Voi olla, että joku blokkas. Se on niin siistin näköistä, kun nuo vaan menee 1000 kappaleiksi. Siellähän se tollasi palmun vieressä, että onko tämä joku bugi sitten vai? Siinä. Mun kuvassa sä leijut tuolla palmun vieressä. Joo. Niin nyt tää Nassesetäkin liittyi sunkaan mukaan sinne palmun viereen. Mun screenissä sä oot mun screenissä sä molemmat ootte siellä ilmassa. Nyt Nape taas lähti pois. Jes, nyt on turvallista lähteä maihin takaisin ja... Nice. Ui saatana, siellä on kleerejä! Mä oon nyt teurastaa niitä tällä mun lekalla, saamari. Pats! Siitä ei jää... Ui saamari, tulkaa kattoo minkälainen houli jäi ton knarrin päähän, kun latasin kerran sledgehammerilla. Mulla näkyy sellainen oikein kunnon monttu tossa. Ai saamari, se ampuu. Tuolla on toinen. Tule tänne, tule. Hui saatana! Oh. Tuntuu, että ne kerättiin nyt listimään.
Pystyköhän näitä isoja kavereita melettää? Kerran lyö lekalla. Pystyköhän näitä isoja kavereita melettää? Jep, tai jotain. Vähän niinku Scrapjackilla, kun se repäsee sen koko pään irti siltä. Oh, nyt sitten matka taas käy tänne aavikolla. Mahdollisesti. Nyt se noin kamikatsetket pitää hauskaa meteliä, kun saa mut niitä jalkaan, niin pitää saada Ammuppa jalkaa tätä yhtä, se vetää sille Sama täällä. 2 armori 19 HP. Ui saatana, ja vastassa Kleeri. Täytyy käydä hakea tuolta jostain talosta lisää nyt vähän. Lisää HP:ta vähän. Jostain tuolta löytyy, sellejä löytyy. Siitä ei ole mitään. Tuntuu välillä liiakin hyvin, kun näet tulee aivan törkeästi. Tuntuu, että tässä mapissa ei ole mitään muuta kuin kamikatse. Ai. No, mä lähden tulemaan sinne, kun te ootte siellä ihan nähtävästi. Paljon teillä on lifea vielä? Joo. 29 tai. Mut paljon teillä on noita elämiä niinku kokonaisuudessa? 3. Täältä käy vaan. Taas rupee toi Salmarin helikopteriäänet tulemaan niin voimakkaasti esiin, että taas niitä tulee noita lonkerokoptereita. Saatana kun toi aurinko häikäsee, niin ei meinaa osua. Niin sanotusti lentäviä linnun paskoja mun mielestä. Ai saatana. Tuleekin 9 HP. Ai. Pronoimähäkin. Mene kappaleiksi, älä syö minun jalkoja. Koska olen teurastaja. Ei halua. Se on nyt ihan vähäs. Pienen kynnen palasen. Tässä menee kohta se 50 rokettia taas. 19 enää. Nytkö se meni? Se halus vaan jyrsiä sun pottuvarvasta. Se himoitsi sinun erittäin ruskettunutta pakaraasi. Ai saatana, se tekee nähtävästi tosta yhdestäkin napista ton special. Nyt räjäytetään kopteri. Perhona! Yes! Sinne meni. Auttaa. Sinne on 8 rakettia. Lisää vaan. Roketit täyteen ja menoksi antaa Andy Lennox.
tapaamaan ystävällisiä kamikatseja ja härkiä. Tohon olisi hyvä mennä kykkimään, mutta perhana kun ne tulee tämänkin tiiliseinän läpi, että aika heikosti rakennettua haurasta. Kyllä ihan vähän ampumaan. No ei nähtävästi menee ihan tuusa. No olisin varmuuden ottaa tähän tonne konekivääriin ja nyt ruveta tähtäilemään tonne ja nappi pohjas vaan. Kyllä se johonkin kamikatse ei osuu. Toivottavasti vielä... se... Ui! Sinne vaan. Murkulaa. Pats. Tässä on vaan se huono puoli, että tässä voi olla kuulla yllättävän aikaisin. Nyt sieltä tulee mukavasti. Tulee niin tiukka savupilvi, että ei näe noitten läpi kunnolla, että mihinkä ampuu kun ne juoksee. Taktisesti heitti ton kuperkeikan toi härkä. Ui perkkele, sieltä tulee paljon näitä komikatseja. Eikö nämä lopuu? Ui perkele, 6 HP, 1 on ihan kiinni minussa. Mene pois! Oh. Sinne meni nope. Oi perkele! Missä kuuluu huutoa? Siinä. Kun Singolla ei oikein taho osu näihin kamikatseihin. No tossa ei oo mitään järkeä! Hui saamari! Mene pois! Hui siellä on maan matone. Ylimielinen matone. Mitä? No niin. Oho. Älä tule lähemmäksi. Haluan lähestymiskiellon teille saamari junteille. Minun päivää ette kyllä pilaa tänään. Vieläkö niitä tulee? Hyvä. Sitten mentiin. Kuolitteko työ molemmat jo vaan? Ai saamari, sieltä taas tullaan. Jätä rauhaa minun. Siellä se oottelee minua. Oh. Kyllä sit muutama kuti menee. Män tonne. Oh. 2, 4. Oi porvano! Ah! Ah! Saatanan lehti. Mulla ei oo mitään punaista edes päällä ja nää himoitsee meikäläistä niin paljon, että taidan tästä nyt laittaa teidät lihoiksi. No niin, sinne loppu. Singon kuulu. Väisti vielä taktisesti. Minähän en kuole noihin sinun ammuksiisi.
Täytyy juostua tonne suojaan, sieltä saa lisää tavaraa. Kuoliko se vai? Ei. Kuoli! Mitä mä saan? Oi, minikani! Oi saakeli, tsekatkaa tätä baby! Mä haluun tonne ylös. Mä haluun extra life. Hyppää! Oh. Ei! Mutta kannattaa säästää tääkin parempiin hetki. Oi, ne ampuu myrkkyä, saatan! Äkkiä karkuun. Toivotaan nyt ei matomies tuu täältä ja laita minua poskeensa. No niin, uusi yritys. Ai! Yes, nyt saadaan kaverit henkiin siitä. Että saa minua täältä, että pystyy ampuun nyt teidän slime ballsseja. Täällä on niin mukavasti näitä hämähäkeraatoja, kun mä näitä teurastelen tänne muurille. Wop. Siitä pelastetaan ape. Miten se on pukittanut? No olkoon. Pääasia, että päästiin nyt hitusen pitemmälle kuin viime kerralla. Oho, väärä nappula. Että oksat pois. Ei se oo. Ei, täällä on tollain saatanan lentävä linnunpaska lonkeroin. Tuo on tollain niin sanottu velhon tapainen, että se jotakin tommosia ihmeellisiä voimia se on, että se pystyy hidastaa tuon jutun. Sitten luodit kimpoilee siitä hetken aikaa. Ai, Claire! Ai, saatana pää irti! HP:tä kehii, saakeli. Ei, sieltä tulee toinen lonkeropäinen linnunpaska tulee tänne. Ei! Mun mielestä se on, että toi minikanin oikee teho toho kaveri. Ui, C4! Ui! Mene pois! Pääsee hettelee C4 vanhaan tuttuun tapaan. Ota siitä. Ai, sieltä tuli 2 kääriä! Ai! Aah! Tuo hidastus on kyllä hanurista, täytyy kyllä sanoa. Missä se on? Ahaa. Ai, älä tulla! Tappakai joku toi saakeli lentävä linnunpaska tuolta häirittämästä. Tää mutta joku ampuu sitä lonkeroa nyt, mutta täällä pitäisi olla nyt tässä johonkin toinenkin. Ei, kamikatse. Ui, extra life! Saatiin minikuni. Ei saatu, mitä helvettiä. Kuoliko se? Ai se on... Ei. Missä sä näet täällä minikonin paperi? Taas! Ei! Missä se on? Missä? Tuolla! Ei perhana, nyt löytyy. Ihmeellinen kiusankappale, saakeli.
Helvetti. Meikäläisellä on yhtään singon kuulla. No kumpas. Nyt tapetaan saakeli kun vielä on mahdollista. Se tulee just siitä tosta lentävästä linnun paskasta. Se hidastaa just tolleen. Joka suunnasta tykitetään. Ai ai ai. Kuolee. Yes! Päät irti vaan juuri nää. Niskat irti ja... Hei, täällä on toinen! Hei! Missä? Tuolla... Oh joo. Niskat nurin skorpparilta. Ahaa, siinä on knarri. Ai! Ei! Tänne. Ai, missä se on taas? Johonkin pitäis suojaa päästä. Mennään tänne sisälle, saatana. Tää on scrapjackikin. Siitä ei paljon. Irti! Tulisit niistä tapettuu ittenikin sintäs tässä. Niin. Monta näitä on näitä saamarin hidastavia pellejä. Niitä on 2 ja näitä oli 2. Sama toi hidastus, se kehää älyttömästi lämää. Tää on ärsyttävä kaiken kukkuran. Helvetti se kerkes just korttu. Otetaan sitten Skorpion kuningas. Tuolla. Kuulat loppuu hyvin äkäseen. Molemmat Skorpion meni maihin, perkele. Ei, nyt on 2! Ai! Perkele! Nyt tuli kuolema. Tuommoiset. Viskat taidokkaasti nurin. Mikä pyssy sulla? Ai niin tämä! Toi on ihan älyttömän hyvä pyssy. Aivan vittu kaiken. Viis veto. Yeah. Joko te tapoitte ne saamarin lentävät linnun paskat? Just niitä hidastai. Helvetti kun on niin paljon noita lentäviä ötököitä, niin ei enää oikein yksi enää riitä kuvaamaan niitä kaikkia. Ei kun teidän pitää mennä just sille mihinkä sä oot menossa. Siellä näytti olevan kamaa. Ainakin viimeksi kun mä katsoin spektaakkelista, niin siellä näytti kameraa semmosen just kuvan mikä menee tommoseen kanjoniin.
Ai, juokse! Minikanista loppu kuulat nyt. Ei enää nännäkään niin nopeasti. Ai. 5 veto antaa vähän murkulaa sinne päin nyt. Oi. Jep. Näin minäkin ajattelin, mutta lisää vaan tulee. Kyllä minikunnella vittu loppuu kuulot ihan just. Tai loppu jo. Ei saakeli. Sehän vastaa, ajattelen, että vittu meidänkin on aika vastata tulee vähän järeämmillä murkuloilla perin. Aika läppiä noin lentävät ketjut, mitä nuo kleerit heittää. Eikä ne periaatteessa tee paljon damakea. Rodeo! Saat sä muuten 5 vetoa X-Viementin siitä tapoit sen ötökä? Joo. Se hidastava, ei kun se hidastava tyypi. Good luck, mate. Ainakin 35. Ui suokin jatkalla on vähän HP. Tarvis enää 53 050 pojo, että pääsis mege. Just vähän extra life. Ai saakka, kato kuinka tyylikkästi hyppäs. Ei helvetti. Tää se mies aika haastava. Nyt jos 5 veto kuolee, niin joutuu aloittaa ihan alusta. Ei oo mitään tallennusmekanismia tässä, että pystys lataamaan niinku tästä samasta kohtaa, mikä jäikin. Ihanan lihavahtavaa Scrapman Jackia. No niin. Nyt kuulostaa kyllä siltä, että tulisi se härke vastaan. Ei tullutkaan kuin Scrapman Jacki. Kävelee sen. Oota minua perkele, täältä tulee. Muutama rokettipalleru sinnekin päälle. Nyt se ampuu aika nopeasti noita roketteja. Joo, sieltä tulee jo vähän niitä. Ei herra jestas. Jostain voisi tulla Archviementti, kun heittelee sen elosi tonne, et kuinka monta skeletonit päätä, niin kuolee samaan aikaan. Ui, jes, mä pääsin mukaan. Aika legendaarisesti mulla kuuli tässä minikanissa 79.
I'm back in the business. Ei mäkin tuu bileisiin mukaan. Ai saatana, nyt ei tuukkaa pippaloihin enää mukaan, kun loppu C4:sta kuuluu. Vittu, siellä vähän arvo. Tuut tulee jo saatanasti noit punaisia öljymölliäisiä ja noit harmaita, mikä ei teho ku C4. Tai sinko. Oi! Perhonan kleeri! Jättäkää minut rauhaan! Sahakieli, minä en oo tehnyt mitään teille. Noit tekee ihan älyttömästi lämää noitten punasteukkeleitten noin singonpaadit. Nopeasti tästä muutama raketti. Oi saatana! Kuoli! Se on tällainen harmauttelu, mihinkä ei tähän muut kuin räjähteet. Joo, se tekee. Ei se on toinen! Ai vittu! No, nää tekee ihan mukavaa lämää, kun noitten murkulat osuu kohille. Ei! Äkkiä kuulla täältä ja roketit tarvii. Oi saatana, tuli kohille suoraan! Oi! Toinenkin vielä. Vittu se meni läheltä, jumalauta! Miten tuokin nyt osaa ennakoida ihan törkeästi tuo elikko? Hui saatana, ne meni läheltä ja nyt ihan oikeesti hiuskarvan varas. Niin pitää, se kuolee paremmin mun mielestä niillä kuin Singon pateella. Saatanan kova ötökkä. Voisin käydä hakea vähän C4, kun tässä on aika roketit kohilleen. Älä muuta virka. Ei kun eilinen mapista. Siinä oli sellainen niin törkeen vaikea kohta, että oikein päätä raavitutti. Tänne. Tää. Ympäri. Tänne. Vihkeä. Tänne. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Ai tonne! Jaa. Perhana. Ai saatana. Sit vähän armori kehiin. Haulit oli täynnä. Mukava musiikki täällä kuuluu tässä mapissa. Tällainen rauhallinen musiikki ja sitten vielä on täällä kun on sotatanner pystyssä, niin sellaista humppaa se on sillä. Klassista musiikkia. Se on hyvä kyllä, jos tässä pystyisi niinku vetää rocket jumpia vähän niinku Team Fortressissa. Joo, vittu, terve, olisi jäänyt pieni märkä länti, ei sitäkään.
Ei tuolla mitään. No toisenlaisia lentäviä linnunpaskoja. Joo, ei tarvitse kun kerran losauttaa tällä Devastatorilla, niin se on soro vittu. Ja kun märkää länttiä saadaan paistia illaksi. Noin. Tuleeko päin? Ui! Oh. No niin, eli siinä olisi niinku ollut toi mappi sitten, että nyt seuraavaa, niin tästä sitten on hyvä jatkaa sitten kuvauksesta vähän myöhemmin, eli tässä oli tää meidän tällainen meikäläisenä niin kuin ensimmäinen video ja se on sitten morjentes. Sanokaa hei YouTuben ihmeelliselle maailmalle.